Niin. Täällähän sitä ollaan Tuskan alueella. Kävin tossa kattilahallissa helpotuksella siinä. Ja tässä on nyt tää, mitä ne jako tuolta mullakin tämmöstä. Biffy Roll. Tää on tämmönen niinku... Tämmönen kuiva hodari olis niinku. Täällä on tämmöstä makkaraa ja tämmöstä kiva. Ihan hyvä. Kannatti hommata. Tai saada. Kun ilmaiseksi näitä jaetaan. Elikkä tota no niin... Saksalaista. Todellakin. Ja Will. Ihan hyvä makusta. Kyllä. Tämmöstä sovivaa suolasta. Joo. Tossa tota no niin... Ennen kuin helpotuksessa piipahdin, niin varustelekasta tuli käytyä. Eli näytän... Elikkä tossa on ensin Bioluvillin teltta. Ja sen takana on varustelekan paikka. Siellä on jonkin verran niitä. Minusta ne on eka kertaa Tuskassa ainakin. Ainakin tämän mä muistan. Tämmöstä tuli haettu. Warrior Coffee. Ostettiin nyt kun saatiin. Kympillä. Kympillä antuvat. Ei sen kummosempaa. Kelpaa. Ja tota... Meininki on ihan hyvä. Kattilahallissa jytisee just ihan sopivasti. Siellä on... Roudarit kokeilee vehkeitä niin sanotusti siitä ja... Sitten tossa kattelin tuota olutteltan tarjontaa, niin löytyy. Ja mulle vastas Messengerin kautta, eli mä laitoin Facebookin kautta kyselyä tonne Sinebrihoffille. Ja niin tota, kysyin, että saaks täältä niinku vähän parempaakin olutta, ettei tarvitsisi tuon kolmosen varassa olla siinä. Niin sieltä tuli, että kyllä heillä on erikoisoluitakin tarjolla, että tässä. Ja tosta mitä mä näen nyt hintoja, niin ne on sama hintaista kuin tuolta noin jossain hoki oluthuoneella, niin eiköhän me mennä juman kautta muutama tempase, tota noin, totta Elkutissa. Siinä. Päälavalla, mikä toi on Insomnia? Mä en tunne, mutta ihan, varmaan ihan... En sano mitään niinku siinä, että varmaan hyvä on, mutta kun mä en tunne bändiä, niin mä en osaa oikein sanoa tosta juuta enkä jaata, mutta semmoista täällä on nyt tää meininki. Sää on puolipilvinen ja sitten tänne Alepaankin pääsee. Ei muuta kuin sinne ja mä suosittelen, että mä oon tommosessa käynyt, viime Tuskassa kävin, niin varatkaa tasaraha, niin on paljon helpompi, tai maksakaa kortilla, niin on helpompaa siellä. Että tota, no niin sen perusteella justi, että älkää käyttäkö liian isoja rahoja, niin menee oikein loistavasti. Että tämmöstä tässä ja nyt isäntämies lähtee kyllä ottaa ne erikoisoluet koeponnistukseen. Kyllä tää on niin kova juttu Jumalan kautta, että kannattaa. Ja täällä on sitten tää yksi lava, mä en tiedä onks tää nyt sitten väkevä stake vai mikä, mutta täällä on vedetty tota anniskelualuetta vähän niinku tonne lavalle päin, niin tossa pääsee niinku enempi tonne sekin porukka näkemään tota lavameininkiä sitten siellä. Et täällä on pikkasen vähän muuttunut tää homma, mutta kyllä tästä menee näin. Tältä pohjalta ja ei muuta kuin eteenpäin ja nyt sinne oluelle niin, että heilahtaa, hittolainen.